Yes, okay. Because you heard it how I said the beer. Joku tulee pelastamaan. Aha, anteeksi Maria. En oo ikinä hyvä. Ja laineet. En tiedä. Ja samassa esteessä. Niin. Samassa esteessä? Mitä se Emppu selitti jotakin, että ne on samalla kuin niin, noin vesi... Voi ei, jos ne on samassa esteessä. Jos ne on samassa esteessä, se on vähän vaikeampi homma. Se sanoo, että niin, laineet ja vaseet tai onko se ne vesimatkas vaan samassa kuin laineet. Ei ole näin. How long? Voisiko se menee ohi tästä kieltä?